valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Hyvin matkaan kolme. Siri Liisi, Juha Utala kiihdyttää kärkeen. Kankea startti ja Haparoiden matkaa numero 9. Valeri Jäänä nyt laukkaa 6. Para para. Johtavana taakse 4 Posokka, toiselle ilman selkää 7 Aarian Esteri hakee raviaan hieman kaarteessa, kolmas sisällä 1 Mylverin Rebekka, toisen ulos 5 Free Viri. Sitten kolmas ulkona on 10 Lumipini ja neljänteen sisälle 2 Helmeriina, porukan päättää 8 Villimette, muita ajaa takaa alkuun loukannut 6 Para Para, numero 9 Valeriana jäänyt muista tuhottoman paljon. Numero 3 Siri Liisi tahtiin tullaan takaa suoralla avauspuolikas. Täyteen aikaan 29,7. Johtavan takana 4 Posokka, uusi laukka numerolle 6 Para Para. Toista rataa vetää 7 Aarian Esteri, perässään 5 Free Viri, kolmas sisällä 1 Mylverin Rebekka, kolmas ulkona 10 Lumipinia. Neljäs sisällä 2 Helmeriina ja neljäs ulkona 8 Villimette. Kolmas lähtö käynnissä. Vermon talvikap karsinta, toinen laatu on kylmäveri tammoille ja toista karsintaa johtaa 3 Siri Liisi, Juha Utala. Toista rataa vetää 7 Aarian Esteri, Tero Lahtinen, johtavan takana 4 Posokka, Jouni Heimala, toinen ulkona 5 Free Viri, Olli Koivunen. Kolmas sisällä 1 Mylverin Rebekka, Jari Nylund ja kolmas ulkona 10 Lumipin ja Aari Moilanen, 29,8 on 1000 metrin väliaika. Neljäs ulkona 8, Villi Mette, Santtu Raitala ja porukan päättää 2, Helme Riina, Teemu Keskitalo, muita ajaa takaan parin otteeseen laukannut 6, Para Para. Hylätään 9, Valeriana Jarmo Saarella syyrämäärä askelaji. Mennään talikaarteeseen, sieltä on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 3, Siri Liisi jatkaa kärjessä. Puolittain ulkopuolella 7 Aarian Esteri, johtavan takana 4 Posokka, toinen ulkona 5 Free Viri, kolmas ulkona 10 Lumipini ja porukasta tippuu nyt 2 Helme Riinasta ohittamaan aivan hänellä 6 Para Para, neljännessä ulkona on 8 Villi Mette, kolmas sisällä 1 Mylveri Rebekka. Kolmas puolikas 32,2 ja kolmannesta ulkoa hyökkää 30 Lumipinia, kun ollaan lähdössä pian viimeiselle 500 metrille. Kärkiparina 3 Siri Liisi, aivan ulkopuolella nyt 7 Aarian Esteri. Hyvin etenee 30 Lumipinia, toisessa ulkona 5 Free Viri, johtavan takana 4 Posokka, sitten 1 Mylveri Rebekka, 8 Villi Mette. 300 metrin kaarteesta matkaa maaliin. 3 Siri Liisi, Juha Utala hallitsee lähtöä. 7 Aarian Esteri puolittain ulkopuolella. 4 Posokka vailla kiritiloja. Samoin 5 Free Viri, toisessa ulkona 1 Mylveden Rebekka, kolmas sisällä. Kolmatta tulee 10 Lumipin ja kirikaistolle myös 8 Villi Mette. 3 Siri Liisi kuitenkin jatkaa kärjessä. 7 Aarian Esteri haastaa rinnalla. 4 Posokka johtavan takana on siellä 3. Hyvin ulkoa vielä 10 Lumipin ja mutta 3 Siri Liisi vetää maaliin saakka. 7 Aarian Esteri 2. kolmannesta tasaista. Voittaja on 3 Siri Liisi. .30,6 päätös puolikas 10 minuuttia esittelyyn. Lähtöön 4. Voittajaksi vahvistetaan 3 Siri Liisi, Juha Utala 30,2.
Esittäytymässä on kolmannen lähdön toisen Vermon talvikapin karsinnan kylmäveritammolle voittanut 3 Siri Liisi. Juha Utala ohjasti voittajaa, jonka omistaa Juhani ja Valtteri Inkinen Ruovedeltä. Juhani Inkinen vastaa myös valmennuksesta. Kausi aukeaa Siri Liisillä voitolla ajalla 30,2. Onnittelut!